Tää on ainakin sellainen no reino de Deus. koko maailmanlaajuinen Louvado termi. seja Deus, louvai o Senhor. Kaikki ymmärtää. Yhdistetty olkoon Herra. Amém. Amen. Eu gostaria de dar graças por esse tempo que estamos tendo diante de Deus e juntos. Haluaisin kiittää tästä ajasta, mitä me ollaan saatu yhdessä Jumalan kanssa viettää. Obrigado, meu Deus, pelo dia Kiitos de hoje. Jumala tästä päivästä. Obrigado por esta manhã maravilhosa. Kiitos tästä ihanasta aamusta. Que tempo precioso o Senhor preparou para nós. Miten suloisen hetken sä oot varannut meitä varten. Estamos tão abençoados Me ollaan niin siunattuja por tua presença, sinun läsnäolostasi pelos irmãos ja e pela tua ystävistä palavra. ja sinun sanastasi. Graças te dou pelo bom Espírito que está reinando aqui. Herra, annan sinulle kiitosta siitä hyvästä hengestä, mikä täällä vallitsee. Estamos abertos para ti, Me Senhor. ollaan avoimia sua kohtaan, Herra. Trabalha em nosso coração. Tee työtä meidän sydämessä. Trabalha teu Espírito para dentro de nós. Tee työtä henkesi kautta meidän sisällämme. E ajuda-nos, ó Deus, Ja auta meitä, Herra, a praticar estas coisas que estamos ouvindo aqui. laittamaan käytäntöön näitä asioita, mitä täällä kuulemme. Dá a tua bênção ao Brasil. Anna sinun siunauksesi Dá a tua bênção à Finlândia. Brasilialle ja Suomelle. Existem laços importantes entre nós. On olemassa tärkeitä linkkejä meidän välillämme. Sentimos que algumas coisas estão acontecendo a partir do céu. Me tunnemme, että jotain tapahtuu sieltä taivaasta käsin meidän välillämme. E tem existido comunhão profunda entre nós. Ja sinä olet luonut tällaisen hyvin syvän yhteyden meidän välillämme. Isto quer dizer que alguma coisa está chegando sobre a Ja Finlândia tämä tarkoittaa, että Suomella on jotakin tulossa. e também sobre o Brasil. Ja myös Brasilialla. Eu não vim apenas para abençoar, mas eu me sinto muito abençoado. En tullut tänne pelkästään siunaamaan, vaan tunnen itseni myös todella siunatuksi. Nós cantamos aqui a tua glória. Me laulamme täällä sinun Nós kunniaksi. louvamos o teu nome. Me ylistämme täällä sinua. Mas desperta o nosso espírito para a tua palavra agora. Mutta nyt herätä meidän henkemme kuulemaan sinun sanasi. Porque o teu espírito e a palavra operam juntos. Koska sinun sanasi ja sinun henkesi toimivat yhdessä. Nós cremos que tu estás aqui. Me uskomme, että sinä olet täällä. E cremos que o Senhor vai falar alto ao nosso coração. Ja että sinä, Herra, puhut suuren ääneen meidän sydämessämme. Te agradecemos, Kiitämme sinua crendo que assim será. ja uskoen, että näin tulee tapahtumaan. Amém. Amen. Graças a Deus por todas as coisas. Ylistetty olkoon Jumala kaikista näistä ihanista asioista. É maravilhoso participar de canções e dons, homens dons, mulheres dons que Deus nos dá. On ihana olla yhdessä tässä ylistyksessä ja näiden siunattujen veljen ja siskojen kanssa, joille Jumala on antanut näitä lahjoja. Estamos sendo edificados. Meitä oikein niin kuin rakennetaan sisältäpäin. E nessa manhã eu gostaria de, em poucas palavras, complementar Ja tänä aamuna haluaisin muutamin sanoin vielä täydentää o que nós estamos vendo sobre os níveis da igreja. siitä, mitä ollaan puhuttu näistä seurakunnan eri tasoista, Níveis de comunhão, yhteyden eri tasoista, níveis de manifestação da igreja. yhteyden ilmentymisen ja seurakunnan ilmentymisen tasoista. Eu tenho perguntado muito a Deus: Olen kysellyt paljon Jumalalta, onde está a igreja? missä on seurakunta, O que é a igreja? mitä on seurakunta. Porque nós temos feito muitas coisas Me olemme tehneet monia asioita, que ainda não é a igreja gloriosa. joka ei ole vielä se kirkastettu seurakunta. Mas eu creio que antes da volta do Senhor Jesus na terra, Mutta uskon, että ennen kuin Jeesus Kristus tulee takaisin maan päälle, a igreja se tornará gloriosa e brilhante seurakunnasta tulee tämmöinen kirkastettu, e dará o säihkyvä testemunho a seurakunta, toda a terra, dará o testemunho a toda a terra. ja joka antaa todistuksen koko maalle. Amém. Vocês lembram do primeiro nível de comunhão? Muistatteko yhteyden ensimmäisen tason? É onde nasce a igreja, Siellä syntyy seurakunta. no seu ser, Sinun sisimmässäsi, o altar individual, sinun yksilöllisellä o seu tempo alttarillasi, com Deus. siinä ajassa, mitä käytät Jumalan Deus kanssa. gosta de pessoas. Jumala tykkää ihmisistä. Deus se interessa por pessoas. Jumala välittää ihmisistä. E Ele se interessa em ter comunhão com você. Ja hän välittää siitä, että hänellä on yhteys sinun O kanssasi. propósito eterno de Deus é ter comunhão com o homem. Jumalan ikuinen suunnitelma on ollut saada yhteys ihmiseen.
E então esse homem, tendo comunhão com Deus, Ja kun tämä ihminen siis on yhteydessä Jumalaan, ele está vivendo debaixo da autoridade dos seus pais. hän elää vanhempien auktoriteetin alla. E ele vai então formar depois a família dele. Ja sitten myöhemmin myös muodostaa oman perheensä. Ele tinha a comunhão, ele tem a pessoalidade com Deus. Hänellä on se yksilöllisyys ja yhteys yksin Jumalan kanssa. Deus fala com ele. Jumala puhuu hänen kanssaan. Deus mostra o mundo para ele conforme Deus vê. Ja Jumala näyttää maailmaa hänelle sillä tavalla, kun hän itse sitä näkee. E ele se relaciona com seu pai, sua mãe e seus irmãos. Ja sitten hän on yhteydessä vanhempiinsa, sisaruksiinsa, Na base da palavra de Deus. Jumalan sanan mukaan. E então depois ele vai formar a sua própria família. Ja sitten hän muodostaa oman perheensä. E o que ele ouviu de Deus e o modelo que ele tem de seus pais Ja se, mitä hän on kuullut Jumalalta ja mitä oppinut vanhemmiltaan, vai determinar a forma como ele vai formar a sua própria família. myös määrittelee sen, mitä hän tulee muodostamaan oman perheensä. A família é o segundo nível. Perhe on siis se toinen taso. Mas o terceiro nível também é muito importante. Mutta kolmas taso on myös hyvin tärkeä. É o que a Bíblia chama de comunhão de dois ou três. Ja sitä Raamattu kutsuu 2 tai 3 yhteydeksi. A Bíblia fala: Raamattu sanoo, onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, missä 2 tai 3 ovat kokoontuneet minun nimessäni, eu estou no meio. siellä minä olen. Esse dois ou três Nämä 2 tai 3 é o terceiro nível. on se kolmas taso. E nós vamos ver pouquinho disso hoje. Ja sitä vähän tarkastelemme tässä yhdessä tänään. Vamos abrir a palavra de Deus em Avataan Mateus. Jumalan sanasta Matteuksen evankeliumista. Mateus capítulo 18. Evankeliumi Matteuksen mukaan luku 18. Dos versículos 1 até o 5. Ensimmäisestä jakeesta 5. Dê uma olhadinha no versículo 20 e você vai descobrir que esse capítulo ele fala no versículo 20 sobre o 2 ou 3. Ja sitten kun mennään vielä, jos ilmeiset sieltä jaetta 20, niin siellä puhutaan 2 tai 3. Mas veja como ele começa o capítulo. Mutta katso, miten tämä luku alkaa. Você quer ver? Okay. Kohta sen jälkeen opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja kysyivät, kuka on suurin taivasten valtakunnassa? Hän kutsui luokseen lapsen, asetti hänet heidän keskelleen ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Joka nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi on suurin taivasten valtakunnassa. Joka ottaa luokseen yhden tällaisen lapsen minun nimeni, ottaa luokseen minut. Amém. Amen. Glória a Deus. Kunnia Jumalalle. Glória a Deus. Kunnia Jumalalle. Aleluia. Halleluja. Eu sinto muito a presença de Deus aqui. Mä tunnen hyvin voimakkaasti Jumalan läsnäolon täällä. E a gente vai olhando a vida da gente. Ja kun katsomme omaa elämäämme, Deus vai dando visão de nós mesmos. Jumala antaa ilmestystä meistä itsestämme. Conforme a gente vai se aproximando de Deus, Kun me lähestymme Jumalaa, nós também vamos enxergando a nós mesmos. me myös näemme selvemmin itseämme. E eu queria falar sobre esse nível de revelação, Ja haluaisin puhua tästä ilmestyksen tasosta, este nível de comunhão 2 ou 3. tästä yhteydestä 3 tai 2 kanssa. É porque Deus nos criou com uma necessidade intrínseca de amigos. Koska Jumala on luonut meihin tarpeen saada olla ystävien kanssa. Nós precisamos de pessoas. Me tarvitsemme ihmisiä. Nós precisamos de amigos. Me tarvitsemme ystäviä. 2 ou 3 fala de amigos. 2 tai 3 puhuu nyt ystävistä. Não são muitas pessoas. Ei puhu suurista määristä ihmisiä. São aquelas pessoas que vão construindo história com a Nyt gente. puhutaan niistä ihmisistä, jotka rakentaa tarinaa yhdessä meidän kanssa. São pessoas que o nosso coração vai se ligando. Ja nämä on niitä ihmisiä, joiden kanssa meillä on sydämen yhteys. Muitas pessoas passam por nossa vida, Monet ihmiset kulkevat elämämme läpi, mas não são todos que ficam e marcam nossas vidas. mutta ei kaikki pysy ja tee sellaista oikein merkkiä meidän elämäämme. Todo crente, ele deve ter 2 ou 3, Jokaisella uskovalla tulee olla 2 tai 3, para os quais ele possa abrir o seu coração. joille hän voi avata sydäntään. Ele pode receber ajuda, Hän saa heiltä apua, porque no seu nível individual, koska tällä ensimmäisellä tasolla, yksilöllisellä tasolla, nós estamos sozinhos. me olemme yksin.
E sozinhos nós somos muito complicados. Ja yksin me olemme hyvin monimutkaisia. Você sozinho, Sinä yksin você não é uma boa companhia para você et mesmo. ole hyvää seuraa itsellesi. Quando você está na família, Kun sä olet perheessä, a participação do pai, da mãe, dos irmãos, isän ja äidin ja sisarusten puolelta, a mesa da comunhão dentro de kun casa, puhuttiin siitä yhteyden pöydästä siellä kotona, nos ajuda muito a vencer aquelas subjetividades. auttaa meitä voittamaan tällaisia henkilökohtaisia ongelmia. Quando nós abrimos o coração na mesa, Kun me siellä avaamme sydäntämme siinä pöydässä, através do pai, da mãe, dos irmãos de casa, äidin, isän ja sisarusten kautta siellä kotona, nós vamos fazendo correções à nossa personalidade. niin siellä ojennetaan meidän identiteettiä, meidän niin kuin luonnettamme. Mas ainda na família, Mutta vielä perheessä, ali a família é um grupo geracional. siellä niin kuin se on semmoinen kuitenkin semmoinen, siellä on sitä ikäjakaumaa siellä perheessä. É um grupo heterogêneo. Siellä se on heterogeeninen. Se ei ole heterogeeninen. Pai, mãe. Siellä on isä, äiti ja lapsia. E todo homem e toda mulher, ela precisa de se relacionar com o seu igual. Ja jokainen ihminen, nainen, mies tarvitsee myös yhteyttä, sellaisen samantasoista yhteyttä. Maridos precisam de outros homens, Aviomiehet tarvitsevat toisia miehiä, iguais a ele, jotka on samalla tasolla heidän que vivem kanssaan. as mesmas experiências que ele, Jotka kokee samoja kokemuksia kuin que he. enfrentam as mesmas crises que ele. Jotka käyvät läpi samoja kriisejä kuin he. Mulheres precisam de outras Ja mulheres. naiset tarvitsevat toisia naisia. Nós precisamos de Deus, Me tarvitsemme Jumalaa, mas pessoas também precisam de pessoas. mutta ihmiset tarvitsevat myös ihmisiä. Pessoas íntimas, amigos íntimos, Läheisiä ystäviä, com as quais nós podemos abrir o nosso coração joille me voimme avata sydäntämme e contar ja o que se kertoa, passa conosco. mitä tapahtuu meille. Porque quando nós temos amigos, dois ou três reunidos, Koska kun meillä on nämä ystävät 2-3 kokoontuneina, esta reunião é uma reunião homogênea, é igual. ja tämä kokoontuminen on semmoinen homogeeninen eli tasavertainen. Todos nós carregamos ambiguidades, dificuldades de caráter, de formação, de criação. Kaikilla meillä on tällaiset tausta, miten meidät on kasvatettu ja meidän juuremme on erilaisia. Sozinhos nós não conseguimos descobrir tudo sobre nós. Yksin me emme voi mitenkään saada selville kaikkia itsestämme. Nós temos pontos cegos na nossa vida. Meillä on sellaisia sokeita pisteitä omassa elämässämme. Vemos muitas coisas, Kyllä näemme paljon, mas muitas outras nós precisamos que alguém fale para nós. mutta monia asioita tarvitsemme kuulla toiselta. Embora a família seja um bom ambiente, Ja perhe on hyvä semmoinen paikka siihen. um ambiente propício para a gente conhecer a nós mesmos, são os nossos amigos íntimos. Mutta vielä parempi on se meidän läheiset ystävämme. Siinä on semmoinen ilmapiiri. Mas eu quero frisar aqui que são amigos espirituais. Mutta haluan nyt täällä painottaa, että nyt puhun hengellisistä ystävistä. Eu nasci num lar muito simples e pobre. Minä olen syntynyt hyvin köyhään, yksinkertaiseen perheeseen. Meu pai e minha mãe, com 8 filhos, eles lutaram muito com a vida. Minun äitini ja isäni 8 lapsensa kanssa taistelivat paljon elämässään. Moramos no interior e lidamos com a roça. Ja me asuimme siellä maaseudulla. Eu sou o último dos filhos. Ja minä olen viimeinen tästä lapsikatraasta. Eu fui poupado de muito trabalho árduo, difícil. Ja minä olen joutunut paljon tekemään raskasta työtä. Mas meus irmãos primeiros, eles sofreram muito. Mutta minun vanhemmat veljeni ja siskoni vielä kärsivät paljon enemmän. Mas eu me lembro muito bem da minha infância. Mutta muistan hyvin lapsuuteni. Nós tínhamos uma casa simples, um lar simples. Meillä oli semmoinen hyvin yksinkertainen köyhä koti. E até os 18 anos de idade eu vivia ali naquela cidade do interior. Ja olin 18-vuotiaana asti elin siinä samassa maaseutukaupungissa. Um lugar tranquilo e de muita gente honesta. Se oli semmoinen oikein rauhallinen paikka ja jossa oli rehellisiä ihmisiä.
Havia muita ingenuidade na gente. Oli paljon sellaista aitoutta Muita ihmisissä, simplicidade. paljon sellaista yksinkertaisuutta. Mas eu me lembro que aos 18 anos eu fui trabalhar fora da minha cidade e fui para a cidade grande. Muistan sitten, kun olin 18-vuotias, niin lähdin sieltä minun kaupungistani ja menin isompaan kaupunkiin. Eu me lembro que meu pai me deu uns trocados para que eu pudesse comprar uma cama. Ja isä antoi sitten vähän rahaa, että voisin ostaa itselleni sängyn. Na verdade, o dinheiro que ele me deu foi só para comprar uma cama e pagar o aluguel do mês. Ja se raha, mitä isä antoi, niin sillä sain juuri ostettua sängyn ja maksettua ensimmäisen kuun vuokran. Eu fui morar numa república, que é lugar onde vivem muitas pessoas de vários lugares no mesmo lugar. Meni sellaiseen paikkaan asumaan, jossa asuu paljon ihmisiä eri kaupungeista. E eu tinha um coração muito crédulo, eu acreditava nas pessoas. Ja minä olin hyvin hyväuskoinen, uskoin helposti ihmisiin. Se tapa, jolla minut oli Meu pai era kasvatettu. homem honesto Minun isäni oli rehellinen mies e nos formou homem, ja teki meistä miehiä honestos também. ja hyvin rehellisiä myös. Mas assim que eu cheguei em São Paulo, cidade grande, Mutta sitten kun pääsin sinne São Pauloon, isoon kaupunkiin, logo que eu entrei naquela república, ja kun siihen kaupunkiin sitten menin, eu fui enganado. niin minua petkutettiin. Uma pessoa disse que para mim entrar naquele lugar, para mim poder morar naquele lugar, eu teria que pagar. Minulle sanottiin, yksi ihminen sanoi minulle, että jotta voisin asua siellä, niin minun täytyisi maksaa. E ele levou todo o meu dinheiro. Ja sitten vei sen kaiken rahan, mitä minulla oli. Eu estranhei aquilo me deixou muito chocado. Ja se mitä tapahtui, niin se shokerasi minua. Eu não estava muito acostumado com aquilo. En ollut tottunut sellaiseen. Mas eu vi que o mundo era dos espertos. Mutta sitten huomasin, että tämä onkin ovelia maailma. E de repente eu comecei a ficar esperto também. Ja sitten aloin myös niin kuin, tulla tällaiseksi ovelaksi. E comecei a ganhar dinheiro. Ja aloin saamaan rahaa. E comecei a prosperar. Ja sitten E a me menestyä relacionar myös. com as pessoas. Ja aloin myös olla yhteydessä ihmisiin. E de repente eu descobri Ja yhtäkkiä sitten huomasin, que muitos valores que eu tinha da minha casa, että monet asiat, mitä olin oppinut eles kotoa, haviam se perdido. ne oli kadonneet. Há um tempo atrás, Joku aika antes de sitten, me entregar totalmente a Jesus, ennen kuin olin antanut elämäni eu kokonaan senti Jeesukselle, eu senti saudade da pessoa que eu era. minä ikävöin sitä ihmistä, joka minä olin aiemmin. Aquela vida no interior, Sitä elämää siellä maassa, aquela vida simples, sitä yksinkertaista elämää. aquela vida de verdade, de Sitä simplicidade, elämää, joka oli oikeata elämää. de acreditar nas pessoas. Sitä, että voisi uskoa ihmisiin. Eu vivia desarmado. Mä elin tavallaan, silloin elin niin kuin ilman aseita, niin kuin aseettomana. Eu podia andar para lá e para cá e sem medo nenhum. Voisin ihan minne tahansa kulkea ilman pelkoa. Mas agora com 20 e tal anos de idade, Mutta sitten kun olin 20 ja vähän päälle, eu me via um homem contaminado. niin huomasin, että olinkin saastunut mies. Muitas outras coisas ruins haviam entrado na minha vida, no meu Huomasin, että coração. monia pahoja asioita oli päässyt mun sydämeen. E de repente a gente passa a viver uma vida que não é mais a nossa vida. Ja yhtäkkiä sitten huomasin, että elänkin sellaista elämää, joka ei ole oikeasti minun elämää. Eu deixei de ser criança. Minä olin hyljännyt sen lapsena olemisen. De repente eu me vi vivendo uma personalidade que não era mais eu. Ja huomasin, että minun luonteeni oli muuttunut. Et en enää ollut se sama, mikä olin ennen. Eu me lembro que lá no interior eu tinha medo de animais que pudessem entrar dentro de casa. Muistan, että silloin maaseutukaupungissa asuessani pelkäsin, että tällaisia petoja, jotka vois tulla sinne kotiin sisälle. Mas agora eu tinha medo das pessoas. Mutta nyt minä pelkäsin ihmisiä. Que elas pudessem me enganar. Että he voisivat petkuttaa minua. Que elas pudessem me trair. Että ne voisivat Que pettää. elas pudessem me passar para trás. Että he voisivat jättää minut. E de repente também eu estava enganando. Ja sitten huomasin, että minäkin aloin petkuttaa. E passando as pessoas para trás. Ja jätin itse ihmisiä pulaan. E quando eu aparecia diante delas, Ja sitten kun tulin tapasin heitä, eu me mostrava aquilo que eu não era. näytin heille sellaista, mitä en oikeasti ollut. Porque eu tinha defesas. Koska mulla oli tällaisia heikkouksia. Mais tarde Deus me ensinou Myöhemmin Jumala opetti minulle, que essa é uma experiência de todas as pessoas. että kaikki käyvät tämän läpi. E que esse é um problema que tem atrapalhado a igreja de entrar em comunhão. Ja että tämä on häirinnyt seurakuntaa, ettei sillä voi olla todella
todellista yhteyttä. As pessoas têm medo umas das outras. Ihmiset pelkäävät toinen toisiaan. Elas podem louvar, cantar e dançar. Voivat ehkä ylistää, tanssia ja laulaa. Esse lugar é uma bênção. Tämä paikka on täällä ihan O siunaus. culto é maravilhoso. Ja kokous on mahtava. Mas termina a reunião. Mutta sitten kun kokous loppuu, E eu vejo isso em muitos lugares. ja näen tätä paljon monissa eri paikoissa. Cada assume a sua vida pessoal fechada. Jokainen menee takaisin sinne suljettu maailmassa. Não se abre, não se entrega, não se dá. Ei enää avaa itsensä, ei anna itseään kokonaan. Isso tem a ver com a história de cada um. Ja tämä liittyy jokaisen meistä. Não é só uma questão de cultura. Tämä ei nyt ole kulttuuriasia. Mas a igreja não é assim. Mutta seurakunta ei ole sellainen. Quando Jesus entrou na nossa vida, Kun Jeesus on tullut meidän elämäämme, o evangelho nos infantiliza. evankeliumi tekee meistä lapsia. Quando você olha novos convertidos na igreja, Kun sä näet uusia uskovia seurakunnassa, lá no Brasil é muito comum eles virem correndo e nos abraçar, nos beijar e pular no nosso colo. Brasiliassa se on ihan yleistä, että sieltä ne tulee juokseen ja ottaa kaalasta kiinni ja hyppää syliin. Mas há algo que tem atrapalhado muito a comunhão. Mutta on jotain, mikä on häirinnyt sitä yhteyttä. É que nós, ao longo da vida, Me elämämme aikana nós vamos assumindo personalidades substitutas. otamme sellaisia korvaavia luonteita itsellemme. Nós vamos vestindo máscaras. Ja laitamme tällaisia naamioita itsellemme. Nós vamos nos apresentando diante das pessoas aquilo que nós não somos dentro. Ja näytämme ihmisille jotain sellaista, mitä emme ole oikeasti sisältä päin. Nós ficamos preocupados com o que as pessoas vão pensar de nós. Ja sitten mietimme sitä, huolehdimme siitä, että mitäköhän ihmiset meistä ajattelee. Nós agimos de tal maneira porque temos medo de ser desprezados. Ja me toimimme tietyllä tavalla, koska pelkäämme, että jos toimisimme toisella tavalla, meidät hyljättäisiin. Nós temos dificuldade então de reunir como 2 ou 3 porque nós não nos tornamos mais como crianças. Ja meillä on vaikeus tulla yhteen 2 tai 3, koska me emme enää pysty olemaan lapsen kaltaisia. Jesus falou, aquele que não se tornar como uma criança. Jeesus sanoi, että se, joka ei ole lapsen kaltainen tai tulee lapsen kaltaiseksi, Ele não pode entrar no reino do hän ei céu. pääse taivasten valtakuntaan. Tornar como uma criança Tulla lapseksi é redescobrir aquela criança que existia dentro de mim on löytää uudelleen se lapsi, joka oli minussa e que se perdeu ao longo do tempo. ja joka on hävinnyt ajan kuluessa. Que este mundo moderno, esta sociedade tecnificada, Tämä yhteiskunta, joka on moderni que a prosperidade, ja tämmöinen menestyminen, raha, joka rahaa. tudo isso fez com que a gente nós vestíssemos máscaras. Ja tämä on tehnyt meistä sen, että me otamme näitä naamioita. Porque neste mundo quem mantém a simplicidade e a ingenuidade, Koska se ihminen, joka tässä maailmassa pitää sellaisen yksinkertaisuuden, ele é zombado, ele é desprezado. niin häntä hyljeksitään. Por isso que na vida adulta nós vamos assumindo personagens que escondem o que Ja somos. tämän takia me aikuisuudessa otamme tällaisia luonteita itsellemme, jotka eivät oikeasti ole sitä, mitä me olemme. Aquele professor, aquele acadêmico, aquele empresário, Se opettaja tai se pomo tai mitä nyt ikinä aquele líder da empresa, aquele profissional que deu certo, se ihminen, joka menestyy elämässään ja näin poispäin. aquela mulher que casou bem, Se nainen, joka pääsi hyvin naimisiin. aquela moça que escolheu um caminho na vida, Se tyttö, joka meni tiettyä tietä elämässä. todo tipo de pessoa, todos, Kaiken näköisiä ihmisiä. todos assumem personas, personagens, Kaikki ottavat tällaisia luonteita itselleen. impostores que passam a viver dentro deles Tällaisia tapoja, joita me otamme elämään itsemme. e que constantemente eles se mostram que não são. Ja ne näyttävät koko ajan sellaista, mitä me emme oikeasti ole. Igreja que quer reunir em nome de Jesus na comunhão 2 ou 3, Seurakunta, joka haluaa Jeesuksen nimessä tulla yhteyteen 2 tai 3, precisa reencontrar esta criança. tarvitsee löytää uudelleen tämä lapsi. Você está aqui hoje, tem uma criança dentro de você. Sinä olet täällä tänään, on lapsi sinun sisässäsi. Você precisa redescobrir esse jeito de ser criança. Sun täytyy löytää uudelleen se tapa olla lapsi. Jesus é hoje um adulto, mas ele jamais deixou de ser criança. Jeesuskin kasvoi aikuiseksi, mutta hän ei ikinä lakannut olemasta A lapsi. simplicidade, Se yksinkertaisuus, a singeleza de coração. sydämen herkkyys.
Mas temos que reconhecer Mutta meidän täytyy huomata, que muitos de nós temos construído personagens että monet meistä on rakentanut tällaisia kuvitelmia itsestämme que nos luonteita, impedem de ouvir a voz de Deus. jotka kieltävät, jotka estävät meitä kuulemasta Jumalan ääntä. Nós precisamos voltar a ser criança, Meidän täytyy palata, olla lapsi siihen lapsuuteen, porque criança não se previne, koska lapsi ei pidättele itseään. criança não se esconde, Lapsi ei mene piiloon. criança não se protege, Lapsi ei suojele itseään. criança não disfarça, Eikä lapsi esitä jotain. criança não constrói defesas. Eikä lapsi rakenna tällaisia muureja, puolustuksia. Irmãos, nós temos construído defesas que impedem a comunhão. Veljet ja siskot, me ollaan rakennettu sellaisia muureja, jotka estävät, puolustuksia, jotka estävät yhteyttä. Vivemos o tempo todo desconfiados e Me com o pé atrás. koko ajan mietitään, että mitäköhän toi aikoo mulle tehdä, tai epäillään koko ajan ihmisiä. Temos criado uma capa. Me ollaan luotu tällainen niinku viitta. Seres que mentem a respeito da realidade que somos. Ihmisiä, jotka niinku pitävät sitä valheellista totuutta meistä. Temos sido artificiais Meistä on tullut pinnallisia. e assumimos muitas vezes disfarces que escondem o que somos. Ja otamme itsellemme tällaisia valheellisia totuuksia, mitä emme oikeasti ole. Disfarces religiosos que nos impedem de encontrar o irmão. Valheellisia uskonnollisia totuuksia, jotka estävät meitä kohtaamasta veljämme. Você já viu Jesus no irmão? Oletko nähnyt jo Jeesuksen veljessäsi? Mas precisa ver. Sun täytyy alkaa nähdä. Precisa ver. Täytyy alkaa nähdä. Pessoas precisam fazer parte da nossa vida. Ihmisillä täytyy olla osa meidän elämässämme. Desmonte as suas defesas. Pistä alas sinun puolustuksesi. Não, eu não estou dizendo que você vai abrir a sua vida para todo mundo. En nyt puhu siitä, että sinä avaat koko elämäsi kaikille ihmisille. Mas existem pessoas que Deus nos deu. Mutta on olemassa ihmisiä, joita Jumala on antanut meidän elämään. Uns poucos ao nosso redor. Muutamia meidän ympärillemme. Deus deu essas pessoas a você. Jumala on antanut nämä ihmiset sinua varten. E Deus deu você a elas. Ja Jumala on antanut sinut heitä varten. Isto é comunhão 2 ou 3. Ja tämä on yhteyttä kahden tai Amigos espirituais. hengellisiä ystäviä. Mas esta amizade espiritual Mutta tämä hengellinen ystävyys precisa vencer essa barreira da máscara. täytyy voittaa näiden naamioiden puolustus. Isso é descobrir a dinâmica da vida autêntica. Ja tämä on löytää sellainen autenttinen dynamiikka meidän elämässämme. Comunhão 2 ou 3 fala de vida na luz. Ja yhteys 2 tai 3 kanssa se puhuu elämästä valossa. 2 ou 3 é o mínimo irredutível. 2 tai 3 on semmoinen oikein niin kuin tiivistetty porukka. Não pode ser Ei pysty olemaan yksin. Se for Jos on vain yksin, ele é cúmplice do que você confessar. sä keskustelet itsesi kanssa silloin. Mas 2 ou 3, Mutta 2 tai 3, ele ajuda você. ne auttavat sinua. Ele policia você. Pitää vahtii sinua. Ele interfere na sua vida. Ja tarttuu sinun elämääsi. Por isso, o mundo olha a igreja como depósito de santos, pessoas perfeitas. O mundo olha a igreja hoje como depósito de santos. Ja maailma katsoo seurakuntaa, että se on semmoinen niin kuin pyhien säilöntäpaikka. Depósito de santos. Se on pyhien säilöntäpaikka. Eu estou olhando vocês aqui, está todo mundo de branco. Mä teitä katson tässä näitä, olette kaikki valkoisissa. E vocês têm uma auréola na cabeça. Ja teillä on joku särkehä täällä päällä. Mas se nós tirássemos nossas máscaras, o mundo ficaria horrorizado. Mutta jos me otettaisiin nämä naamiot pois, niin kylläpä maailma pelastuisi. Nós precisamos de 2 ou 3 Me tarvitsemme ne 2 tai 3, para confessar nossos pecados. joille voimme tunnustaa syntejämme.
Porque Tiago, ele diz que quando nós confessamos os nossos pecados uns aos outros, somos curados. Jaakobin kirjassa sanotaan, että kun me tunnustamme toisillemme syntimme, niin meidät parannetaan, me parannumme. Curado, parou, os pecados param ali. Sä olet parannettu ja synti loppu siihen. Quando você tem o seu altar individual Kun sulla on se henkilökohtainen alttari e você confessa a Deus, ja siellä tunnustat Jumalalle, você é perdoado. sinä olet anteeksi annettu. Mas quando você confessa para o irmão, Mutta kun sinä tunnustat ystävällesi, veljellesi, você é curado. sinä parannut. Amém. Amen. Ele vai acompanhar sua vida. Ja hän seuraa sinun elämääsi, Ele vai ajudar você. auttaa sinua. A Bíblia fala a respeito da oração de concordância. Raamattu puhuu tällaisesta rukouksesta, jossa sovitaan yhdessä. É importante esse ambiente de confissão. Tämä tällainen niin kuin, tunnustuksen ilmapiiri on tosi tärkeä. Os católicos, eles dizem que você deve confessar ao padre. Katolilaiset sanovat, että pitäisi tunnustaa isälle. Os evangélicos dizem que você deve confessar a Deus. Ja sitten evankelilaiset sanovat, että pitäisi tunnustaa Jumalalle. Mas a Bíblia fala para você confessar um ao outro. Mutta Raamattu sanoo, että sinun pitää tunnustaa toisille veljellesi. Eu quero fazer uma pergunta a você. Haluanko tehdä sinulle yhden kysymyksen? Quanto tempo faz que você não confessa um pecado para um irmão? Miten kauan siitä on, kun olet viimeksi tunnustanut synnin veljellesi? Para ser curado. Että tulisit parannetuksi. Quanto tempo você não vê um irmão confessando um pecado um ao outro? Miten pitkä aika siitä on, kun olet viimeksi nähnyt, että joku veli tunnustaisi toiselle veljelle syntiä? Duas coisas. Kaksi asiaa. Ou não tem pecado mais, Joko synti on loppunut kokonaan, ou nós estamos mentindo. tai me valehdellaan. Quando nós confessamos os pecados uns aos outros, Jesus pode chegar e curar. Kun me tunnustamme syntejämme toisillemme, niin Jeesus tulee ja parantaa. Silloin hän voi parantaa. Mas por que não confessamos? Miksi sitä emme tunnusta? Nós não confessamos porque existem esses personagens que construímos e que nos atrapalham. Me emme tunnusta, koska me olemme luoneet näitä tällaisia henkilöllisyyksiä, joita emme oikeasti ole. Esses personagens que nós aceitamos viver Tällaisia henkilöllisyyksiä, joita me olemme suostuneet esittämään, estão dizendo para nós jotka sanovat meille, que se nós confessarmos, nós seremos desprezados. koska jos me nyt tunnustamme, niin jos nyt tunnustat, niin sitten sinut hylätään. Mas o único caminho para trazer o céu na terra Mutta ainut tie tuoda taivas maan päälle é encontrar o irmão em nome de Jesus. on löytää veli, sisko Jeesuksen nimessä. E para encontrar o irmão, eu preciso ser como criança, Ja jotta mä voisin löytää veljeni, siskoni, niin minun täytyy olla niin kuin lapsi. sem medo, Ilman pelkoa. autêntica, Autenttinen, todellinen. sem qualquer defesa. Ilman minkäänlaisia puolustuksia. E para ser criança, Ja jotta voisin olla lapsi, eu preciso quebrar esta casca farisaica. minun täytyy tämä fariseuksen naamio murtaa. Isso é um processo de santificação. Ja tämä on pyhityksen prosessi. Precisamos puxar para fora Meidän täytyy repiä ulos, essa criança sem pretensão alguma, joka on se lapsi, jolla ei ole mitään puolustuksia. que não seja apenas ser aceita por Deus. Joka yksinkertaisesti on vain Jumalan hyväksymä. O importante é o que Deus está pensando de mim. Se, mikä oikeasti millä on merkitystä, on se, että mitä Jumala minusta ajattelee. Às vezes nós escondemos as coisas Monta kertaa me pistämme piiloon asioita com medo que as pessoas vão pensar que a gente não é santo. ja pelätään sitä, että jos ihmiset vaan huomaisivat se, että me ei ollakaan hyviä. Mas onde abundou o pecado, Mutta siellä, missä synti on tullut suureksi, superabundou a graça de Deus. armo on tullut ylitsevuotavaksi. Muitas vezes a minha vida cheirou a esgoto, Monta kertaa minunkin elämä on haissut. mas a graça de Deus desceu. Mutta Jumalan armo on laskeutunut. Sem dúvida tem o altar, tem a individual, tem a confissão. Ja kun on se alttari,
alttari, yksilöllinen alttari ja sitten tunnustaminen. Aquele que confessa a sua transgressão e a abandona, Se, joka tunnustaa syntinsä ja hylkää sen, alcança de Deus a misericórdia. saa ottaa vastaan Jumalalta armon. Mas nós não temos que ter medo do nosso passado. Meidän ei tarvitse pelätä meidän menneisyyttämme. O melhor momento para você confessar os seus pecados Paras hetki tunnustaa syntisi não é amanhã nem depois da manhã. ei ole huomenna tai sitä seuraavana päivänä. Não precisa esperar o domingo. Ei tarvitse odottaa sunnuntaihin. Muitas pessoas eles deixam de congregar, deixam de ir à igreja reunida, Monet ihmiset jättää tulematta seurakuntaan, porque elas erraram. koska he tekivät jotain väärin. Elas não estão se sentindo bem interiormente. Ja sisältäpäin tuntuu pahalta. Então elas ficam quietinhas em casa, Sitten ne pysyy hiljaisella kotona. esperando passar 2-3 dias Että menisi 2 tai 3 para päivää. a consciência delas aliviar. Että omatunto vähän helpottaisi. Não, o melhor momento para você confessar o seu pecado Ei vaan paras hetki sinun tunnustaa syntisi. é logo depois que você pecou. On heti sen jälkeen, kun oot sen tehnyt. Amém? Eikö vaan? Ah, é mesmo. Eu vou contar uma figura aqui. Mä nyt kerron tässä teille tällaisen Três pastores, kuvaelman. eles estavam reunidos. 3 pastoria oli yhdessä koolla. E eles resolveram confessar os seus pecados. uns Ja aos siinä päättivät sitten, että tunnustetaan syntejä toisillemme. Eles queriam falar das fraquezas que eles tinham. Ja he halusivat siinä tunnustaa heikkouksia, joita heillä oli. E o primeiro ele disse o seguinte: Ensimmäinen heistä sanoi seuraavaa. olha, a minha fraqueza é com mulheres. Kato, mun se heikkous on naisten kanssa. Eu não posso ver um ramo de saco. En voi edes nähdä hamehelmaa. O segundo pastor ele disse: o meu problema é com dinheiro. Seuraava pastori sanoi, että joo, no, mutta mulla on raha. Eu sempre estou de olho nas ofertas. Aina katselen sitä uhrikoppaa. Aí o terceiro pastor ele ficou quietinho sem falar nada. 3. pastori siellä hiljaa nurkassa. Então os outros dois que já tinham contado suas fraquezas Ja 2 niistä, jotka oli jo kertonut heikkouksista. pressionou ele para ele contar qual é a sua Painotti sitä, että no fraqueza. kerro sekin, mikä sun heikkoutesi on. A minha fraqueza é que eu não consigo guardar segredo de nada. Mun ongelmani heikkouteni on se, että en osaa pitää mitään salassa. Oh Deus! Oi vaan. Mas a igreja precisa ter esse ambiente que permite a confissão. Mutta seurakunnassa täytyy olla sellainen ilmapiiri, jossa sallitaan tunnustaminen. Quando é que nós seremos desmascarados desse personagem Milloinkohan me revittäis nämä naamiot itseltämme, que vive trombando com muitos outros que vivem com ele, joka estää muidenkin elämää, jotka on ympärillä, que também não são reais? jotka eivät myöskään ole todellisia. Quando é que nós vamos nos desfazer Milloinkohan me tulisimme ulos tästä de todas essas máscaras ja näistä naamioista para aplicar o nosso coração a simplesmente adquirir esse campo como um tesouro? ja että otettaisiin vaan tämä aarre vastaan itsellemme. E que tesouro é esse, senão a comunhão com Cristo Ja e com os irmãos? mikä aarre tämä on? Se on se yhteys Kristuksen kanssa ja veljen kanssa. Eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia em 1 João, capítulo 1. Avaisitko kanssani ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä? 1 João. Primeiro. Ja ensimmäisestä luvusta. Leia os 5 a 7. 1 João. Versículo 7. Ja sitten jakeesta 7.
Se, porém, Mutta jos me andarmos na luz como Ele está na luz, vaellamme valossa niin kuin hän on valossa, mantemos comunhão uns com os outros. meillä on yhteys keskenämme E o sangue de Jesus, seu Filho, ja Jeesuksen Kristuksen, nos hänen purifica de poikansa, todo pecado. veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Se dissermos que não temos pecado nenhum, Jos sanomme, ettei meissä ole syntiä, a nós mesmos nos me enganamos. petämme itseämme E a verdade não está ja em nós. totuus ei ole meissä. Se confessarmos os nossos pecados, Jos me tunnustamme syntimme, Ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados Jumala on uskollinen ja vanhurskas niin, että hän antaa meille synnit anteeksi e nos purificar de toda ja injustiça. puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Se andarmos na luz, Jos me vaellamme como Ele está na luz, niin kuin hän on valossa, mantemos comunhão uns com os outros. meillä on yhteys keskenään E o sangue vai purificando. ja veri puhdistaa. À medida que nós vamos confessando, à medida que nós vamos confessando os nossos pecados, Ja siinä mitassa, missä me tunnustamme syntejämme, o sangue vai purificando. veri tulee ja puhdistaa. É uma ação contínua Ja se on sellainen teko, joka jatkuu e vaan constante. ihan jatkuvasti. O sangue nos purificando. Veri puhdistaa meitä. Deus está querendo levantar uma igreja na terra que viva sem máscaras. Jumala haluaa nostaa seurakunnan maailmassa, joka elää ilman naamioita. Se nós ficarmos sustentando, mantendo esse personagem impostor, Jos me yritämme pitää tätä ulkonaista henkilöllisyyttä elossa, esse personagem nos impede que a gente viva na luz. tämä henkilöllisyys estää meitä elämästä. Nós precisamos andar na luz. Meidän täytyy kulkea valossa. Nós podemos confessar a Deus, Me voimme kyllä tunnustaa Jumalalle, mas nós devemos, dentro da família também, abrir o nosso mutta coração. myös perheen keskellä meidän täytyy avata sydäntämme. Eu tive muitos problemas na minha vida pessoal. Minulla on ollut monia ongelmia, henkilökohtaisia ongelmia elämässäni. E como você e tantos outros, também muitos problemas dentro do casamento. Ja niin kuin varmaan sinullakin, myös monia ongelmia avioliitossa. E agora, tendo completado 25 anos de Ja casado, nyt kun me olemme olleet naimissa 25 vuotta, talvez eu e a Sueli, minha esposa, estejamos experimentando o melhor momento de nossas vidas. minä ja vaimoni Sueli, me elämme parasta aikaa meidän elämässä. Porque nós temos conseguido viver em autenticidade. Koska me olemme onnistuneet elämään todellisuudessa. Nós conseguimos confessar algumas fraquezas, Me olemme onnistuneet tunnustamaan toisillemme heikkouksia necessidades. ja tarpeitamme. Eu não preciso manter a minha vida isolada, secreta. Mun ei tarvitse pitää elämääni täällä eristyksissä yksin. E quando eu abro meu coração, Ja kun avaan sydämeni, ela já entende que não precisa brigar comigo. hän jo tietää, että ei tarvitse riidellä minun kanssa. Nós temos uma aliança Meillä on liitto e ela pode me ajudar. ja hän auttaa minua. E quando ela abre o coração dela, Ja kun hän avaa sydämensä, eu não preciso fechar a cara e ficar empurrado. ei mun tarvi pistää naamaa mutrulle. Eu posso ajudá-la. Mä voin auttaa häntä. Isso é vida na luz. Tämä on elämä valossa. Nós podemos abrir o coração Me voimme avata sydämenne dentro da família. perheen keskellä. Muitas coisas nós não conseguimos despir. É muito difícil ficar nulo. On hyvin vaikea olla alaston. Só pelo Espírito Santo. Ainoastaan Pyhän Hengen kautta. Ninguém aguenta se você tira toda a tua roupa. Kukaan ei kestä sitä, että ottaa pois kaikki vaatteensa. Precisa da ajuda de Deus. Tarvitsee Jumalan Precisa apua. amor. Tarvitsee rakkautta. Verdade sem amor, Totuus ilman rakkautta tappaa. mas a verdade em amor Mutta totuus é o que a rakkaudessa Bíblia fala. on se, mistä Raamattu O puhuu. amor cobre multidão de pecados. Jumalan rakkaus, se peittää kaiken synnin. Há muitas coisas que eu não consigo ainda falar dentro de casa. On joitakin asioita, joita en pysty vielä puhumaan perheeni keskellä. Mas eu tenho alguns amigos espirituais. Mutta minulla on hengellisiä ystäviä. Eles são proteção para mim. Ja he ovat suojelus minulle. Quando eu estou subindo demais, Kun mä siellä nousen liikaa vaikka. eles pegam no meu calcanhar e puxam para lá. Ne ottaa nilkasta kiinni ja ottaa sen ulos. Quando eu estou ficando inchado, Sitten kun alkaa paisuttaa, eles dão um cutucão e estouram a bexiga. Pum. pistää neulalla ilmapallo rikki.
E nós vamos caminhando em aliança. Ja näin me yhdessä liitossa kuljemme. Temos muitas dificuldades. Meillä on monia ongelmia. Às vezes não conseguimos hoje, Ehkä emme tänään pysty. nem amanhã. Emme ehkä edes huomenna. Mas sempre estamos procurando criar situações onde a gente possa falar. Mutta aina yritämme luoda sellaisen tilanteen, missä voimme puhua. E quando a gente tira as Ja máscaras, kun otamme nämä naamiot o pois, Espírito Santo vem Pyhä Henki tulee. e faz nos entender que somos iguais. Ja saa meidät ymmärtämään, että me olemme Se samanlaisia. alguém confessar um pecado para você, Jos joku tunnustaa synnin sinulle, não fique assustado assim. älä ole näin, poika. Se você fizer isso, já fechou a porta. Jos sä teet näin, niin ovi meni jo kiinni. Mesmo que você seja um líder de louvor, Vai, um tá. diácono ou um pastor, Vaikka olisit ylistyksenjohtaja tai sitten avustaja seurakunnassa tai pastori, não tenha medo de procurar o seu igual, niin älä pelkää etsiä kaltaistasi, para abrir o coração e entrar em realidade. jolle voit avata sydämen ja tulla totuuteen. Porque onde tem verdade, Koska siellä missä on totuus, o Espírito da verdade se manifesta, se faz presente. siellä totuuden henki ilmestyy. Amém? Amen. Igreja é composta de crianças transparentes. Ja seurakunta on läpinäkyvien lasten semmoinen yhteenkeräytyvä. Pessoas que não têm preocupação com a fachada. Ja ihmiset, jotka eivät niin kuin huolehdi siitä, että miltä he nyt näyttää. Igreja verdadeira não se fantasia. Todellinen seurakunta ei pistä naamioita päälle. Isso não é novo para Deus. Tämä ei ole uutta Jumalalle. O primeiro a vestir a fantasia foi Adão, Jo ensimmäinen, joka pisti naamion päälle, oli Aatto. quando ele se cobriu com folhas. Kun pisti lehtiä päälle. Ele já quis se esconder de Deus. Halusi jo mennä piiloon Jumalalta. Mas a Bíblia fala de vida na luz. Mutta Raamattu puhuu elämästä valossa. E 2 ou 3 reunidos em nome de Jesus. Ja 2 tai 3 yhteen kokoontuneena Jeesuksen nimessä. É a estratégia de Deus para nos curar. Se on Jumalan strategia parantaa meidät. Esses são os 3 primeiros níveis. Nämä on 3 ensimmäistä tasoa. São progressivos. Ja ne on tällä tavalla menee eteenpäin. Às vezes um passa na frente do outro, Ehkä joskus yksi menee toisen edelle, mas eles estão interligados. mutta ne liittyvät toisiinsa. O primeiro nível, Ensimmäinen taso ele vai chamar o segundo. kutsuu toisen luokseen. E quando o segundo nível chegar da família, Ja kun se perheen taso tulee, ele autentica o primeiro. hän on yhteydessä siihen ensimmäiseen. Se on yhteydessä ensimmäiseen. E quando ele autentica o primeiro, Ja kun se on yhteydessä ensimmäiseen, ele chama o terceiro. niin sieltä taas pyydetään mukaan se 3. E quando o terceiro nível acontece, Ja kun 3. taso tapahtuu, ele autentica o segundo. niin on taas siihen toiseen yhteydessä. E quando você está no terceiro nível, reunidos 2 ou 3, Ja kun olet siinä 3. tasolla 2 tai 3 kanssa kokoontuneena, precisa o quarto e o quinto nível. tarvitsee myös 4. ja 5. tasoa. Eu não vou entrar nesses 2 últimos En níveis. nyt mene niihin 2 viimeiseen. Eu sinto de Deus que eu deveria ficar nesses 3 primeiros níveis. Minä tunsin Jumalalta, että minun tulee pysyä näissä 3 ensimmäisessä. Eu apenas vou dizer que o quarto nível é a igreja local. Haluan vaan sen saat mainita, että 4. taso on paikallisseurakunta. É preciso ter a igreja local, participar da igreja local. On tärkeää olla yhteydessä paikallisseurakuntaan ja osallistua. Você precisa de uma família maior. Tarvitset vielä suurempaa perhettä. Esta igreja local, ela te ajuda, Tämä paikallisseurakunta auttaa te sinua incentiva. ja rohkaisee sinua. A vida de tantos outros irmãos, elas são um incentivo para você continuar. Ja se niiden monien muiden veljen siskojen elämä niin rohkaisee sinua jatkamaan. A igreja local, ela é detentora da proclamação do evangelho. Ja paikallisseurakunta kuuluu evankeliumin ohjelmaan. A igreja local se reúne para pregar para os crentes e para os não crentes. Paikallisseurakunta kokoontuu saarnatakseen uskoville ja niille, jotka ei ole uskossa. A igreja local existe como um poder contra a cultura aí fora.
paikallisseurakunta on olemassa tämän maailman kulttuuria vastaan. Você precisa achar o seu lugar na igreja Sinun local. täytyy löytää paikkasi paikallisseurakunnassa. Você precisa ser provocado por outros crentes. Sun täytyy siellä niin kun, tulla provokoiduksi tavallaan, että toiset ihmiset niin kun, saa sinusta esiin jotain. Alguma trombada que você dá, isto é uma oportunidade para você crescer em virtude. Ehkä joku kompastuminen, mitä tapahtuu siellä, niin se on sinulle vaan tilaisuus kasvaa. E a Igreja Universal, que é o quinto nível, Ja sitten viides on se universaali seurakunta. é a soma de todas as igrejas Ja locais. se summaa yhteen kaikki nämä muut tasot ja seurakunnat. Mas é interessante pensar que nesta Igreja Universal, ao redor de todo mundo, Mielenkiintoista ajatella, että tämä universaali seurakunta, kaikki seurakunnat ympäri maailmaa, essa igreja existe. tämä seurakunta on olemassa. A comunhão entre as igrejas locais existe. Yhteys paikallisseurakuntien välillä on O olemassa. evangelho, o contato com Deus, ele vai se estabelecendo no individual, família, 2 ou 3. Jumalan tunteminen, niin kuin se tulee todelliseksi siellä, siinä ensimmäisellä, toisella, kolmannella tasolla. Igreja local e igreja no mundo. Ja sitten paikallisseurakunnassa ja sitten kun ajatellaan tätä koko universaalia seurakuntaa. Mas esta igreja, para você identificá-la, Mutta tämä seurakunta, jotta voisit tunnistaa sen nyt kun ela precisa do universaalista, testemunho de outras. tarvitsee toisten todistuksia. É como se eu dissesse, eu estou vendo algumas coisas na igreja aqui na Finlândia. On niin kuin minä sanoisin, että näen joitain asioita suomalaisessa seurakunnassa. Que eu estou vendo, eu vi e estou experimentando lá em Botucatu, no Brasil. Joita olen nähnyt ja kokenut siellä Botukatun seurakunnassa Brasiliassa. Então isto é aquilo. Niinpä tämä on sitä. O perfume de Cristo está lá. Kristuksen tuoksu on siellä. Eu estou vendo o perfume de Cristo aqui. Ja näen sitä myös täällä. Então isto aqui faz parte da Igreja Universal. Niinpä tämä on osa sitä universaalia seurakuntaa. O que eu vejo em Botucatu Se mitä näen Botukatussa acontece na Finlândia, tapahtuu Suomessa e na Rússia, ja Venäjällä e na Índia, ja Intiassa e na China. ja Kiinassa. E há um testemunho entre si. Ja se on todistus Essa é a Igreja keskellämme. Universal. Ja tämä on se universaali seurakunta. Amém. Amen. Amém. Vamos ficar de pé. Nostaanko ylös? Eu senti o desejo hoje Tunnen tällaista tarvetta tänään. de exortar vocês Herätellä sinua. a partir de hoje Tästä päivästä lähtien a voltar o rosto para o Senhor firmemente. niin kääntää kasvosi Herraan tällä tavalla pysyvästi A voltar o coração para Deus. ja kääntää sydämesi uudelleen Herran puoleen. A Bíblia mostra muitos personagens, muitos homens, Raamattu näyttää monia henkilöitä, que dirigiram o seu rosto para Deus. jotka käänsivät kasvonsa Herran puoleen. E Deus fez grandes coisas no meio deles. Ja Jumala teki isoja asioita heidän keskellään. Eu posso ver que vocês estão preparando o coração para Deus. Minä näen sen, että te valmistatte sydäntänne Jumalaa O varten. Espírito Santo testifica ao nosso espírito Pyhä Henki todistaa sitä meidän hengellämme, que há uma obra de Deus aqui. että Jumalan tekoa tapahtuu täällä. Talvez para muitas pessoas é uma pequena semente, Ehkä monille se on pieni siemen. é uma pequena chama, Se on sellainen pieni kutsu. mas essa faísca vai produzir uma grande fogueira. Mutta tästä pienestä liekistä voi roihahtaa suuri kokko. Creia nisso. Usko siihen. Você faz parte desse plano. Sinä olet osa tätä suunnitelmaa. Você é importante nesse projeto Sinä de Deus para a olet Finlândia. tärkeä tässä Jumalan Suomen suunnitelmassa. Esteja alerta e atento à voz do Senhor. Pysy hereillä Jumalan äänelle. Deus tem grandes coisas para realizar na sua vida pessoal. Jumalalla on suuria asioita, joita hän haluaa tehdä sinun elämässäsi. Deus vai cumprir as promessas individuais. Jumala haluaa tuoda toteen ne henkilökohtaiset unelmat. Mas levante os seus olhos, Mutta nosta sinun katseesi. olhe mais além Katso vielä korkeammalle. e olhe o grande quadro de Deus, Ja katso sitä Jumalan suurta o maalausta. grande plano de Deus para os Jumalan últimos dias. suurta suunnitelmaa viimeisillä päivillä. Ele é fiel na sua vida pessoal, Hän on uskollinen sinun henkilökohtaisessa elämässäsi. mas Ele tem um plano glorioso com a igreja. Mutta hänellä on
kirkas suunnitelma myös seurakunnalle. E desde o individual Ja sieltä yksilöllisyydestä, henkilökohtaisesta paikasta lähtien até a igreja espalhada por todas as nações, siihen seurakuntaan, joka on levittyneenä ympäri kaikkialla kansakunnissa. o Espírito será derramado em toda a terra. Henki tullaan laskemaan kaiken maan päälle. Muito em breve, Hyvin pian. o evangelho do reino será pregado com grande poder em todos os cantos desta terra. Evankeliumia saarnataan suurella voimalla ympäri tätä maailmaa. Aleluia. Aleluia. Davi.
ihana Herran läsnäolo ja tästä meidän on hyvä jatkaa kello 14. Ja tuossa on vieressä paikallinen kahvila, siellä on ruokaa. Majoittujilla on etukäteen jo varaus ja henkilökunnalla täällä työntekijöillä varaukset siellä.